valmiina. Ei, Ryijy lähde! Meillä on selvästi määrätietoinen pari. Riisu se pusero! Kreikkalainen vartalo näkyy! Sieltä Ryijy menneistä tiukasti ottaa kiinni! Mutta oi, nyt on niska otettu! Ryijy ottaa reidestä, ottaa säärestä ja heittää kuin iso ros! Varo, ota jalka taakse! Ota jalka taakse! Ota jalka taakse! Yrittää työntää kehästä ulos, mutta... Vedä taaksepäin! Vedä taaksepäin! Käy jalkoihin käsiin! Pystyykö siitä viemään puoli Nelsonilla? Ei. Me housut pois, se hämärtää sen tajunnan virtaa! Yrittää käyttää kinkimäisiä otteita. Nyt tää ittees päin! Kyllä tää on nyt sun matsi! Ei se on siinä! Ota se nyt! Onko kellään tulta? Onko se harmi? Pablo, Klose! Tiikeri yrittää selittää omaa valmentajansa turvin. Meillä on vielä Joni viimeiset neuvot käytettävissä. Ottaa siitä etiopilaista kuskosjuomaa lisää. Kuskosjuomaa. Tiikeri tarvitsee pyyhkeen. Hän haluaa puhistaa intiimipaikkoja. Hyvin on pelaajat valmistautuneet. No niin, ja pelataan samalla säännöillä kuin miestenkin paini, eli pelataan 3 minuutin erää. Ja sitten jos ei sitten ole vielä saatu varmistusta, kumpi on voittaja, niin pelataan vielä yksi ylimääräinen erä. Ja no niin, se öljyminen on jo käynnissä ja säännöt on samat. Ei puremista, pistämistä, lyömistä. Ja selätyksessä täytyy saada vastapelaajan molemmat olkapäät 3 sekunnin ajaksi maahan. Ja niin se matsi alkaa. Poni lähtee heti hyökkäykseen. Tiikeri ottaa vastaan. Ensimmäiset tiukat otteet ovat käsillä. Öljy läpsähtelee. Pakarat pirskahtelee. Ottaa tiukasti sieltä vaatteesta kiinni Tiikeri Ponia. Mutta ei vielä. Ei lähde ratkaiseva heitto vielä. Tiukka ote rinnoissa on, mutta nyt ottaa reisistä kiinni Tiikeriä. Mutta ei. Hän psyykkaa itseänsä korkeammalle. Hän psyykkaa itseänsä Tiibetin vuorille. Hän miettii niitä tiikerimäisiä otteitaan, joilla hän voisi Ponin pakaroista piikittää. Hei! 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 Ottelijat ovat jälleen toinen. Heiton siinä. Pystyykö Poni siitä uudestaan hakee puoli itävaltalaista Holschen heittoa, mutta ei! Tiikeri ottaa jälleen vauhkesti ja heittää yli. Ovat erittäin intiimisiä.